No heipä hei taas. Nyt sitten voitaisiinkin ladata tämä niin sanottu Minecraft Exe. Niin, no sitten mennään Mozillaan. Kirjoittakaa vaan Googleen vaikka Minecraft. Sitten mennään, siinä lukee Minecraft. Tälleen näin. Sitten niin. Ollaan täällä Minecraft.net-sivustoilla. Minecraft.net. Täällä voi ostaa Minecraftia, logaa ja rekisteröidä ja sitten täällä voi downloadaa browseria ja sitten täällä on Classic, se on ihan outo. Täällä on vähän kaikkia. Niin. Täältä laitetaan download. Sitten täällä on Minecraft for Windows. Näitä ei nyt sitten ottaa. Täällä on Minecraft for Windows. Laitetaan tuosta Minecraft.exe 270 KB. Siinä on se linkki. Sitten täällä on taas tallennetiedosto. Minecraft Exe. Sitten voidaan mennä sieltä jo pelaamaan. Sitten suorita. Pääsee sitten täällä. Vaikka kakka. Täällä on sitten nämä tuoreimmat uutiset ja kaikki. Täältä pääsee sitten Minecraft-nettiin. Jos ei ole ostanut Minecraftia, niin ei tarvitse ostaakaan. Täällä on login in, play offline. Sitten täältä pääsee Minecraftiin. No, se oli tällaista settiä tällä kertaa, että muistakaa tilata minun kanavani ja sitten myös tykätä tästä videosta. Eli moikka moi!